Konnichiwa. Hei ja tervetuloa Suomen toisille Comic-Con-messuille. Tällä hetkellä ollaan tässä Helsingin messukeskuksen kupeessa. Ollaan juuri menossa sisälle katsoa, millainen meininki siellä on. Tsekkaan tämä nörttien pyhättö, mikä on jälleen kokoontunut tänne. Ja tänä vuonna mukana semmosia kuuluisuuksia kuten Don Rosa, Graham McTavish ja Elijah Wood, jonka piti olla täällä aina viime sekunneille asti, kunnes jätkä meni perumaan tapahtumat. No, en mä tiedä, kai sillä jäbällä oli olevina jotain muuta parempaa tekemistä, mutta oli ihan täys tarkoitus kyllä käydä jätkää moikkaamassa ja käydä kysymässä, että mikä on hänen nuorekkaan ulkomuotonsa salaisuus, että onko se jokin kosteusvoide vai neitsyen veri vai peräti viisasten kiviä, jos hän olisi voinut vaikka meille pari grammaa tuosta kivestä lohkaista, mutta no aina ei voi saada sitä mitä halutaan, mutta mennään syvemmälle sisälle tsekkaa millainen meininki on. Täällähän on niin paljon kaikkea nähtävää, että täällähän ihmisen aistit ihan totaalisesti ylilatautuu, siis ei herranjumala. Tulkaa ja kokeilkaa. Muuten kyllä erittäin sokeripitoista syötävää ja juotavaa. Imaillaan vähän juotavaa tämmöstä bongin tyylisestä sydämistä ja ei kyllä tarvi huolehtia, etteikö lähtis päriseen täällä ihan oikein urakalla ja täältä varmaan lähdetään näiltä messuilta diabetekseen kerran. Aivot jäätyy. Noniin, ja ne oli semmoset messut. Vaikka tällä kertaa ei tullut itse heitettyä tontun korvia päähän kiinni, niin ihan yhtä hyvin tästä pystyy nauttimaan, oli pukeutunut sitten tai ei. Ja siinä oli meidän minireportaasi. Kiitos ja kuittaus. Ensi kertaan nähdään näkyjä.